No niin, tuloks täällä? Moi moi ja tervetuloa. Uuden video pari, jota aiheena on miten muka mä olen suosittu opettaja. Mä en nyt viira itseäni mitä suosittu opettaja. Jos mulla olis 10 miljoonaa tilaajaa, niin ehkä sitten pitäisi jollain suosittu opettajana. Sitten niin muistaisin, kun mä olen tämmönen pikku opettaja. Ei. Mä en minä sille suosittu opettaja. Syy, miksi mä minän itseäni mietin pikku opettaja, on se, että ettei tila mun kanavaa. Et, joo. Jos te tilasitte, niin mulla olisi jo 1000 tilaaja. Ehkä mä sitten jotenkin mitäisin suosittuna opettajana. Että nyt kun mä olen opettaja, niin mä en minä itteni suosittuna. Joo. Kirjeistä, niin jo olisiko ollut nämä nuktysmaksimus tai jotain. Niin hän sanoi, että mä mukaan olen suosittu opettaja. Paskat. Mitä ole? Että joo. Jos mulla olisi tarpeeksi tilaajia, jos te tilasitte mun kanavan, niin sitten ehkä pitäisin itteni jonain YouTube-nähtinä. Että joo, kun ei tilasitte mun kanavaa, niin en minä millään suosittu YouTube-nähtäjä. Et. Joo. Voin kumpaa, mulla olisi jo 1000 tilaaja. Pääsin striimaamaan sillä YouTube-striimisovelluksella. Et, joo. Kun ne ei tilaa mun kanavaa, niin mä en pääse. Et kannattaisiko tilata? Että joo. Voisin pysyä tästä päivästä lähtien positiivisena. Jotenkin hauskana tyyppinä voisin pitää itteni näistä päivästä lähtien. Ja tästä päivästä lähtien mä yritän mennä 8 nukkumaan ja herään 6:00. Että joo. Mä pistän herätyksen soimaan 6:00. Joka päiväiseksi. Et joo. Menen 8 nukkumaan ja herään 6:00. Että joo. Paitsi viikonloppuna en. Eli huomenna mä herään 6:00 vielä. Ja huomenna vois tehdä se yllätyslive. Et joo. Mä taisin vähän huijata teitä, että mä lopettaisin liveen, mut en mä jaksa lopettaa sitä, että joo. Mä en minä itteni soisin lopettaja aina vielä.
katsonut jostain iloinen Ahkerastin kanavaa, niin sitten ehkä Miran. Mutta joo, se moi.